Tää katsellaan, minkälainen saatana video tässä saatiin, että taisi mennä ihan vituiksi, mutta ei voi mitään, sellaista elämä on. Ei ole ruusulla tanssimista. Dori, nyt on pieni testi täältä Paskalta ja mä otin tähän järkkäriin nyt tämmösen kolmijalan. Mulla tulee kolmijalka tässä järkkärissä ja katsellaan, minkälaista videota nyt syöttää sitten tulemaan teille. Tässä sitä isotaan Paskalla ja tämmöstä, mutta ei mua sen kummempaa, että mä testailen vaan näitä, otin hyvän kuvankin ja testailen sitten, että onko tää hyvä sit systeemi, että käytetään tämmöstä kolmijalkaa tähän Nikon 3200 järkkäriin, testaillaan vähän ja kello on vasta kohta 5:10, vasta kirjastoon, kun 11 aikaa, niin pääsee kirjastoon, niin sitten pitää postissa käydä. Ei muuta kuin oikein hyvää päivän jatkoa teille. Näin se lähtee sitten, ja tää on sitten sitä tubettamista, kun tässä. Ja kaikki sanoo, että näin. Livenä vedetään täältä vessasta. Ei tässä sen kummempaa, että täällä sitä pistetään menemään heti aamusta oikein kunnolla. Näihin päriseviin tunnelmiin. Täällä. Paska haisee ja paljon soi. Tämmönen tapaus. Mutta kyllä se tästä vielä iloksi muuttuu tämäkin paikka. Taasko se on Paskalla? No, se on sitä tupettamista. Kaikki tehdään livenä ja jos ei heikkohermaset kestä, niin voi suksia sinne, mikä ei kiinnosta. Tää on sitä aitoa tupettamista. Ei se pidä olla sitä, että sä hymyilet jatkuvasti, että se on, kaikki on niinku ruusulla tanssivissa. Sitten kun se on sitä, että kun vedetään aidosti, niin silloin vedetään aidosti ja se on sitä elämää. Kyllä ihmiset käy. Montako kertaa sinä käyt vessassa? Laskepa sitä. Mutta sä et tee videoita siitä, kun sä käyt vessassa. Että kun, jos se on aito tubettaja, niin se kuvaa kaiken, kun se tekee. Ihan kaiken. Ja vielä, jos se voi vielä livenäkin tehdä, niin se on vielä parempi. Ei siitä pitäisi närkästä, että joo, nyt se istuu Paskalla ja nyt tulee sanomista. Se pitää olla sitä aitoa ihmisen elämää. Ihmiset käy muutenkin istumassa Paskalla tai käy kusella tai pesee hampaita tai on tässä suihkutilassa, missä meikäläinenkin nyt on, niin siellä vietetään aikaa ja jos sä teet videoita, niin sä kuvaat kaiken, mitä sä teet. Se on sitä aitoa sitten meininkiä, että sä voi kuvata sitä, että sä istut jossain selittämässä jotain ihan paskaa. Sitten sä vasta kuvaat sen jälkeen, kun sä oot vaikka WC:ssä käynyt, niin sit sä alat kuvaamaan. Niin ei se ole sitä aitoa, että sä vasta alat kuvaan sen jälkeen, kun sä oot jossain saakotin vessassa WC:ssä käynyt. Kamera otetaan mukaan joka paikkaan, jos sä niin kun, oot sitten semmoinen kunnollinen, semmoinen missä niin kun, voi kuvata, ettei ole, niin kun, ei soi musiikki taustalla, eikä ole semmoista, että tulisi sanomista, että ei voi kuvata tai tämmöistä. Niin, tää on sitä, niin, vaikka, niin, se pitää olla sellaista aitoa meininkiä, ettei tule sitten ihan, että ei tarvi heti sitten siitä alkaa. Kun se tuntuu jo, että jos joku istuu vaikka Paskalla tai on vessassa, niin se tuntuu monelle olevan semmoinen niin kuin tosi paha paikka. Että se on se mua vaan ihmetytty, että miten ihmiset ottaa siitä sen heti, että on niin kuin niin järkyttyneitä siitä, että nyt se tekee tollasta ja nyt se tekee tollasta. Kun mä ihmettelen, että suomalaiset on niin aivopestyjä. Me ollaan niin aivopestyjä ihmisiä. Ja kun joku on, mä en mistä kuka sen sanoo, että suomalaiset on niin lampaita. Mä en ota siihen kantaa, mutta mä oon kuullut tämmösen sanonnan, että suomalaiset on niin saatanasti lampaita. Että mä en voi siihen vaan kuin ihmetellä vaan. Että tämmösen mä oon kuullut, että semmosen sanonnan mä oon kuullut, että suomalaiset on niin saatanasti lampaita. Mitään ei viitti tehdä sen asian eteen, että
Suomessa lähtisi menemään paljon paremmin. Menisit töihin. Ihmispelko 22. Että kun meidät on luotu tähän tiettyyn kuplaan, jos sä et ole siinä kuplassa, niin sä olet niin kuin tätä meidän Suomen järjestelmän pohjasakkaa. Näin se menee. Me ollaan siinä illuusiokuplassa, mutta jos sä et ole siinä mukana, mitkä meidät on aivopesty, niin sä oot silloin pohjasakkaa. Enkä kommentoi sen enempää. Piste. Asia on käsitelty. Siitä ei keskustella.